Sä katsot viinisuositus 2.0, mun nimi Ilkka Siren, ja nyt on aika uuden viinisuostuksen. Parisen viikko on tullut, oltu nyt reissussa, oltiin Espanjan Jerezissä ja Lontoossa, ja sitten vietettiin lähes viikko Pohjois-Italiassa Franciacortan alueella, ja nyt te vihdoinkin ollaan takaisin koti-Suomessa, Helsingissä. On ihan mukava välillä herätä omasta sängystä, mutta sieltä Italiasta voisinkin heittää tämmöisen viinisuostuksen Alkon uutuuden kuin Casal di Serra. Mä en tiedä, että kone jostain syystä näyttää heittävän tuon peilikuvana, mutta ei anneta sen haitata. Casal di Serra, Verdicchio, ja tuottaa tämmöinen kuin Umani Ronchi. Ja tulee Marken alueelta, joka on, mihinkä mä sen kartalle laittasin, se on Firenze ja Rooman välillä ja lähempänä itärannikkoa. Ja se alue on ehkä enemmän tunnettukin nimenomaan tästä Verdicchio-rypälen laikkeesta, joka nimessä mukaisesti on tämmöinen vihreä valkoviini rypälen laike. Mutta mä huomasin, että tämä viini tarjosi kuitenkin vähän enemmän kuin semmoista perusrapsakkaa vetistä valkoviiniä. Että tässä oli pientä semmoista kyynärpäätä mukana ja semmoista vähän tietynlaista runsauttakin, että se ei ole mikään semmoinen nössövinkku siinä mielessä, että käsittääkseni tämä viini on valmistusvaiheessa levännyt hiivasakan päällä noin 5 kuukautta, joka yleensä tämä hiiva, kun se lepää tämän hiivasakan päällä tankeissa, niin se tuo siihen semmoista tiettyä runsautta, suutuntumaa, semmoista tiettyä bodya, mikä tässä tapauksessa oli aika mukava, semmoinen tietty viskositeetti kanssa löytyi sieltä, että se oli semmoinen niin vetinen. Herkullinen vinkku mun mielestä, hintakaan ei ollut kovin paha, 13,85, okei, se on 10 toisella puolella, mutta mun mielestä tuli hintansa nähden ihan hyvä ostos, joten kannattaa käydä kokeilemassa Casal di Serraa. Kuten huomaatte, meikäläisen se meni jo viime viikonloppuna tyhjäksi, joten ei se kovin huono viini voi olla, jos se tyhjä pullo jäi käteen. Anyways, pistäkää kommentti alapuolelle, jos käytte kokeilemaan, ja olisi kiva kuulla teidän mielipidettä. Ja ei muuta kuin ensi viikkoa ja seuraavaan viinisuostukseen. Morjes!